Seuraava haastateltava Haukiputta Ahmojen pelaaja Olli Määttä. Morjesta Olli. Morjens. Mikä Ollilla meininki, justiin tuonne jääreeneihin menossa? Poltteleeko kovasti päästä jäälle? Polttele. Kyllä sitä tekee mieli päästä luistele. Kyllä varmasti. Milloin Olli on tuota jääkiekkoharrastuksen aloittanut? No joskus 6-7 vuotta ja näin tarkalleen muista, mutta joskus silloin eeskari iässä lähtenyt intohimo jääkiekko. Menikö silloin tuota, no niin, Haukiputa Ahmoihin? Joo, siellä on ollut koko urani aikana tähän mennessä, että en ole koskaan vaihtanut joukkuetta. Niin just, että seura uskollinen. Kyllä. Miten tuota, Olli tuota, Larin leireillä, niin ootko aikaisemmin ollut? No kerran ollut tätä ennen, niin ollut Larin leirillä. Täällä Kempeleessä? Niin. Kyllä. Sä oot myös tuolla Thunder-turnauksissa ollut, Thunderin matkassa. Joo, sielläkin olin. Paljonko on motivaatio tällä hetkellä jääkiekon harrastamiseen? No sille se miisti, että välillä kun pääsee jäälle, niin on se kyllä ihan hyvä fiilis. Kyllä varmasti. Onko Ollilla ollut muita lajeja jääkiekon lisäksi? No salibändihan tuossa tulee myös harrastettua. Että... Edelleen salibändiä jääkiekon lisäksi, kyllä. Kuka on tota, noin niin suosikki pelaaja? No ei nyt ehkä ihan niitä suomalaisia, mutta Kanadasta Connor McDavid. Connor McDavidia tulee seurattua Ollilla, kyllä. Kelle lähtee Olli Määtän terveiset tähän haastattelun loppuun? No pikkuveljille ja tutuille. Sinä lähtee pikkuveljille ja tutuille terveiset. Kiitoksia oikein paljon haastattelusta, oikein mukavaa tätä leirin jatkoa ja paljon tsemppiä jääkiekon harrastuksen pariin. Kiitos.